jännitti ihan vietävästi. Koitin tuossa vähän live-videoa, mutta lopetin sen sitten. Katsotaan nyt tässä hetken aikaa vielä ja koitetaan kerätä rohkeutta siihen, että tulisi porukkaa siihen ja näin. Mutta joo, mitäs sinne tuli tuossa pieni mutka matkaan, niin ollut vähän hiljasta tässä muutaman päivän. Kaduttaa ihan hirveästi. Mutta eipä sitä nyt auta taakseen katsoa vaan eteenpäin. Ja se on Projekti Masu. Projekti Masu on nyt vireillä ja näin. Mutta joo, kerätään rohkeutta olla omia itseämme ja niin annetaan itsellemme mahdollisuus epäonnistua ja sitä kautta oppia, että näin se vaan menee elämässä. Ei se pieni taaperokaan heti opi käveleen tai puhuun tai kirjoittaa tai näin. Että se joutuu harjoittelemaan ja pikku hiljaa. Se on hyvä asenne katsoa itseään ja kohdella itseään kuin pientä lasta tavallaan. Että sitä monesti on aivan liian ankara. Joten tsempataan. Moikka!